Sä aiot siis valehdella loppuun asti. Olisit kerrankin rehellinen, niin mä voisin antaa sulle vaikka anteeksi. Ja sun kanssa mun pitäisi mennä naimisiin. On asioita, mitä mä en... Kuka vittu se on se tyyppi? Kuka se on? Mikä toi on? Et sä luvannut lopettaa ton paskan polttamisen. Etkö sä ole luvannut lopettaa muiden kanssa panemisen? Tää menee nyt ihan päin helvettiä. Joo, mene vaan! Täällähän on niin vitu hauskaa! Anne! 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 Vittu, kun olen 4 kilon matikka. Eräs jää polkupyörällä hiili yli. Kaveri sanoi sitä lopuseksi. Mutta Loponen eli kunniakkaan elämän. Ans tulla esiin sieltä nyt, ei mene koko päivää turhaa tässä kiekkuessa. Morsian. Kato, kun sä juoksit tuolla kuin Jana Jussi saatana pitkin vetsiä, vittu mä kuule tapaan sut ihan justi. An tulla sieltä nyt esille jo. Nähty ajo missä luulla. Niin perkele! Mitä vittu? Vittu urpat! Ettekö te miettinyt, että mitä tässä voisi käydä, jos mä luulen, että mut yritetään tappaa? Ei kyllä käynyt mielessä. Saatana! Vittu, te ootte lapsellisia! Rauhoitu! Ei, Tepi! Heidän mukaan, että sä oot yrittäjä. Hermo, älä revi vittu! Kuka vittu toi on? Juman kautta, Teppo. Se on tyyppi, jolta me vuokrattiin nämä kamat.
Se halusi välttämättä messiin, kun se kuuli, mitä me ollaan tekemässä. No mitä vittu me tehdään sille? Mistä me tunnettiinkaan toi jamppari? Tää on se mun kaveri vanha intifrendi. Sillä on joku seikkailualan firma. Sietämätön tyyppi. Me ollaan koko päivä mietitty, miten sitä pääsee eroon. Ootteko te maksanut nämä kamat jo? Ollaan. Kortilla vai käteisellä? Käteisen. Siis oliko Anne mukana tässä hommassa vai? Tietysti seura. Me oltiin suunniteltu tää ihan helvetin tarkasti. Se mutsi kävi just hakee sen pois täältä ja... Tää nyt ei mennyt ihan putkeen. Mä haukuin Anne just about vuoreksi just lähti. Mikä vittu sua oikein vaivaa? Toi ynähti. Jätkät, hei. Toi ynähti. No kyllä, tällä vaan pulssi tuntuu. Ja miten vitussa se ei äsken tuntunut? No en minä tiedä. Kyllä sitä muutkin kokeili. Mitä vittua? Ai vittu! Saatana nappina! Ihan rauhassa nyt, hei! Vittu saatana vittu, että kuolet! Me yritetään auttaa sua! Mikä vittu terapeutti siinä on saatana? Mitäs seuraavaksi? No, me on varattu toi miniautorata. Mikroautorata. Ja sauna. Hei, se on lavetti. Kai sulla on hei. Sakella rasvat mukana. Sakka menee lavetille, perse pystyy, poltereitten kuitenkin. Meillä oli kerran leirillä oli siinä oli Kätilän vuosikurssioppilailla tämmönen samanlainen. Kuulostaa vaan saman näköinen. Voisitko auttaa pikku ottarittaa? Sä näet missä täällä asuu toi. Kato, me oltiin kurssilla kerran. Mä olin vetämässä seurastani siinä Kätilöitä kanssa. Paljon sun näköinen kaveri oli mukana, niin tiedätkö mitä?